kiva, että olette tullut tänne tämmöisenä sateisena päivänäkin. Ja tänään meillä on vaikka mitä ohjelmaista luvassa sosiaalisen median maailmasta. Toivottavasti saatte tästä mahdollisimman paljon irti. Ja ihmeessä osallistukaa ja kyselkää. Meillä on täällä ihan Twitter-seinä. Eli kuinka monella teistä on Twitter-tili? Joo. Yes. Eli tonne voi laittaa hashtagillä someabc, niin pystyy tulee tonne näkyviin. Ja sitten voi vaikka kommentoimaan, niin pystytään napata siitä kiinni ja kommentoida sitä heti. Tai ihan vaan fiilistä nostattamaan. Ja jos joku laittaa Twitter-tilin, niin meillä on täällä aika paljon opiskelijoita auttamassa, joille sosiaalinen media on tuttu, niin mielellään autetaan teitä, jos tarvitaan siinä kautta. Heti ensimmäinen meillä on ottamassa Janina, joka tulee kertomaan vähän sosiaalisen median eri kanavista. Tulisi vähän peruskanavat tutuiksi kaikille. Sen jälkeen meillä on Juha Kivimäki, joka tulee kertomaan sosiaalisen median siirretyn rahan tuotosta. Tämän jälkeen on Kerttu Takala, joka kertoo meille yritysten välisen viestinnän ja yritysten ja kuluttajien välisen viestinnän eroista. Sen jälkeen meillä onkin jo 45 minuutin lounastauko, jona aikana myös oiva tilaisuus kysellä, jos on mitään kyseltävää tai kommentoitavaa tai muuta. Autellaan eikä mielellään, jos on mitään, missä kyetään. Ja lounaan jälkeen on Hannu Sääskilahti, joka pitää vaikuttaa ja markkinoinnista sosiaalisessa mediassa oman puheenvuoronsa. Sitten on viimeisenä on minä ja Janina Kyttä, ja me kerrotaan sitten vähän kansainvälisestä viestinnästä teille, että millä tavalla sosiaalista mediaa voisitte kansainvälisissä kuvioissa hyödyntää. Jos tarvii jotain ulkomailta tuoda tai haluaisi kenties laajentaa toimintaansa. Ja sen jälkeen päivä on pulkassa ja edelleen me ollaan täällä jäämässä sen jälkeen täältä, jos on mitä tahansa kysyttävää tai kommentoitavaa, niin rohkeasti vaan juttu sille. Ja mä haluan tässä vaiheessa antaa oikein suuri kiitos kaikille sponsoreille. Ilman sitä tämä päivä ei olisi onnistunut. Ja meillä on ihanan pitkä lista sponsoreita, jotka tuli tietenkin mukavaa, että niin moni on halunnut osallistua tähän päivään. Heitä ovat Lohjan kaupunki, Lohjan digimarkkinointi, Ikopa Katto Oy, Louna, SKV, Thunderbite Oy, Ad Office, Mehiläinen, Nordea, Novaro, Lähimarkki Virolainen, Office Plus, Someworks, Ykköslohja ja Oasis Media. Eli tällainen ihan joukko ollaan saatu meidän taakse, mikä on aivan huikeaa. Suuri kiitos heille tässä vaiheessa. Ennen sitten ihan varsinaista ohjelmaa, niin että päästään Janina lauteille. Meillä 2 pääsponsoria haluaisi lausua muutaman sanasen. Ja ensimmäisen meillä on sitten Lohjan kaupunki vuorossa. Ja oikein lämpimästi tervetuloa kaikille. Kiva, kun tullut paikalle. Hyvää huomenta, arvoisat seminaarin osallistujat. Mä kerron teille nyt siitä, miksi tämä meidän kilpailu on järjestetty ja puhutaan nopeasti siitä, että Lohja on hyvä yrityspaikkakunta ja myöskin hyvä kotipaikkakunta. Eli Lohjalla on hyvät liikenneyhteydet ja kaupungilla on positiivinen suhtautuminen yrittäjiin, myöskin hyvät yritysten neuvontapalvelut ja runsas kontitarjonta tietenkin tuo yrityksille edellytykset menestyä täällä Lohjalla. Lisäksi Lohjan sijainti on erinomainen. Lohjan kaupunki sijaitsee Kantatie 25 eli Hanko-Hyvinkään ja sitten Helsinki-Turku moottoritien risteyskohdassa. Ja täältä on hyvät yhteydet myöskin Helsinki-Vantaan lentokentälle. Vajaa tunti sinne ja myöskin helposti pääsee Hangon, Inkoon, Helsingin ja Turun satamiin. Lohja on myös hyvä paikka asua ja elää, niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsin. Täällä vehreän luonnon keskellä Lohjanjärven rannalla on viihtyisiä asuinalueita jokaiselle talotyypille ja jokaiselle asujalle ja eläjälle. Täällä on hyvät palvelut, vireää kulttuuritoimintaa, monimuotoiset urheilu- ja liikuntamahdollisuudet ja muutenkin turvallista myös perheen pienimmille. Ja tavoitteena olisi tosiaan tätä pääkaupunkiseudulle suuntautuvaa muuttoliikettä siirtää hieman tänne länteen päin. Pääkaupunkiseudun kalliin hintatason voisi myöskin vaihtaa tähän lohjalaiseen järvi- ja harvimaisemaan. Kukapa sitä ei tällaisen luonnon keskellä haluaisi
julkistetaan tästä aiheesta videokilpailu tuolla taustalla, näkyykin jo pieni mainos siitä. Ja teemana on asukkaan ja yrittäjän Lohja. Kilpailun ideana on markkinoida Lohjaa sijoituspaikkakuntana uusille yrityksille ja sitten uusille asukkaille. Kilpailu on avoin, joten siihen voi osallistua ketä tahansa tai ketkä tahansa. Joten myös yritykset ja tuotantoyhtiöt saavat osallistua tähän meidän järjestelmään kilpailuun. Tarkemmat kilpailuohjeet löytyy tosiaan Lohjan kaupungin nettisivuilta lohja.fi. Ja tuolla kaupungin nettisivuilla pyörii myöskin video, jonka me tullaan teille tässä näyttämään. Kilpailun voi tehdä helposti millä tahansa hyvällä laitteella, vaikkapa kännykällä tai iPadilla. Se voi olla Suomen, Ruotsin, Saksan, Viron, Ranskan tai englanninkielinen. Kilpailu päättyy elokuun 8. päivä, joten tässä on hyvin aikaa. Voi ideoida, että miten sitä Lohjaa sitten markkinoisi erilaisille yrityksille ja millaisia vinkkejä antaa sitten, että hei, et muuttakaapas tänne. Täällä meillä on kiva ja monipuolista asua. Mainosvideon linkki tulee siis lähettää Lohjan kaupungin sähköpostiin elinkeinot@lohja.fi-osoitteeseen. Ja tosiaan vain se videolinkki, ei koko videota, ettei sitten sähköpostit tukkiudu. Ja jos tähän videoon sitten liittyy joku tarina, senkin voi jakaa sitten sähköpostin yhteyteen. Ja kilpailuvideoita Lohjan kaupunki sitten voi käyttää markkinoidessaan Lohjaa. Ja valintaraati, joka kaupungilta sitten tulee, valitsee elokuussa äänestykseen menevät kilpailut. Ja yleisö voi äänestää sitten parhaimman videon ja osallistujien kesken valitaan Lohjan liikuntakeskuksen uinti- tai uintosali. Paras videomainos julkistetaan sitten marraskuussa kaupunginvaltuuston kokouksessa. Pääpalkintona, niin kuin tuollakin lukee, pinkillä pallolla, että Samsungin Galaxy-tabletti 10,4 tuuman näytöllä. Aika huikea shoppi. Et jos teillä on ideoita, niin kaikki vaan mukaan kilpailuun, niin pääpalkintona on tämmöinen tabletti, jonka voi voittaa. Ja lisäksi toisena ja kolmantena sijoittuvat saavat hemmottelupäivän Karjalohjan päiväkunnussa valitsemanaan ajankohtana tai sitten Lohjan kaupungin orkesterin kausiliput 2 tai teatterin kausiliput 2 henkilölle. On kovin mielenkiintoista nähdä, miten Lohjaa lähdetään markkinoimaan. Ja nyt kaikki tekin osallistukaa ihmeessä ja ei tule kuvaamaan. Mä laitan teille vielä tässä tämän meidän tekemän mainosvideon, niin ehkä siitä tulee sitten jotain. Hei! Lohjan kaupunki järjestää videokilpailun asukkaan ja yrityksen Lohja. Tee tai tehkää yhdessä videomainos, jossa markkinoidaan Lohjaa asuinpaikkana tai yrityksen sijoituspaikkakuntana. Ja vielä, jaossa on loistokkaita palkintoja. Pääpalkintona on Samsungin Galaxy S-tabletti ja paljon muuta mukavaa. Katso tarkemmat kilpailuohjeet Lohjan kaupungin nettisivuilta ja ei kun kuvaamaan. Kiitoksia. Ja sitten toinen pääsponsori on sitten Lohjan digimarkkinointi. Niin, hyvää huomenta kaikille. Nimeni on Antti Kärkkä ja olen tosiaan tuolta Lohjan digimarkkinointi Oy:stä. Ja sen sijaan, että kertoisin yrityksen palveluista pitkästi, niin kerron enemmänkin tästä yrityksen tavasta toimia. Eli mikä Lohjan digimarkkinointi Oyn tausta on, niin se kaikkein parhaiten valottaa sen, että mitä tässä ollaan tekemässä. Minulla itselläni on ennen tätä yrityksen perustamista niin 7 vuoden web-analytiikka tausta tämmöisessä Snowy Oy-nimisessä yrityksessä.
Ja se mitä siellä tehtiin, niin siellä mitattiin nimenomaan yritysten verkkosivuja kävijäseuranta ohjelmalla. Ja sitten tämän saadun tiedon perusteella lähdettiin neuvomaan näitä yrityksiä, että kuinka ne pitäisi lähteä kehittämään omaa sivustoaan, omaa verkkomarkkinointiaan, kampanjoitaan. Tätä nyt ei missään tapauksessa sitten pidä tätä termistöä ja muuta niin sekoittaa tätä web-analytiikkaa siihen, mitä paljon markkinoilla monet yritykset sanoo, että kun lähetetään erilaisia raportteja siitä, että paljonko on tullut kävijöitä ja erinäköisiä klikkiraportteja ja erinäköisistä kampanjoista, niin ne ei ole web-analytiikkaa, vaan web-analytiikka on sitä, että niiden tulosten taakse osataan katsoa, pystytään peilaamaan sitä sen yrityksen toimintaa vasten niitä lukuja ja selvitetään, että mikä ne tulos aiheuttaa. Ja sen jälkeen lähteä syitä selvittämään ja löytää ne keinot siihen, että kuinka nämä asiat voitaisiin tehdä paremmin. Ja sitten aina kun näitä toimenpiteitä sieltä löydetään, niin sen jälkeen lähdetään kehittämään, seuraamaan sitä tekemistä ja katsomaan, että asiat menee varmasti oikeaan suuntaan. Eli se on tämmöistä niin ohjattua mitattua tekemistä täällä ekonomiikkaa. No, jotta tämmöinen neuvonta olisi mahdollista, niin nämä pelkät tämmöiset luvut ja graafit ja käppyrät, niin nehän ei vielä mitään kerro, vaan siinä täytyy tosiaan perehtyä tähän yrityksen toimintaan, että mikä se yritys oikeasti on, mitkä sen asiakkaat on, kohderyhmät ja miten se voisi realistisesti nettiä pystyä hyödyntämään siellä verkossa. Ja sitten tämän niin asiakkaan liiketoiminnan kokonaisuuden hallitsemisen lisäksi, niin sitten täytyy myös tietää se nippelitieto sieltä digimarkkinoinnin asioista, eli mitkä tekniset asiat vaikuttaa sivustoon ja markkinointiin, kuinka erilaisia kampanjoita, vaikka Google AdWordsia, niin kuinka sitä ihan detaljitasolla sitten ohjataan. Silloin pystyy auttamaan yrityksiä tekemään näitä ratkaisuja. Eli 7 vuotta tuli kulutettua tosiaan siihen, että etsi mittaamisen avulla toimivia ratkaisuja yrityksillä ja mittasi tätä tekemisen tulosta ja arvioimaan sitten myös muiden digimarkkinoinnin tekemistä. Eli tämä yritys, missä olen töissä, niin me itse nyt toimenpiteitä toteutetaan. Eli tavoitteena on pysyä ikään kuin puolueettomana toimijana ja se nyt sitten tietenkään ei välttämättä ollut aina se paras ratkaisu, koska se mitä tuossa nyt sitten vuosien varrella tuli vastaan, niin mikä tavallaan oli se ikävä asia huomata, niin oli se, että aika harvassa on ne oikeat osaajat, jotka niin kuin, miten sen sanoisi, mittaamisen ja todellisen hyödyn mittaamisen kautta lähtisi viemään niitä asioita sinne eteenpäin yrityksille ja toteuttaisi niitä palveluita ja mittaisi tosiaan sen, että mikä hyöty tästä toteutetusta palvelusta sinne yrityksille. Ja eron huomaa ikävä kyllä vasta siinä vaiheessa sitten, kun on saanut sitä hyvää palvelua, jos on ensin ostanut sitä huonoa palvelua. Ja tämä vuosien ajan tämä tekeminen niin johti sitten lopulta siihen, että mä päätin yhdistää tämän oman analytiikkaosaamisen, digimarkkinointiosaamisen ja sitten tämän liiketoimintaosaamisen, jotta mä pystyisin tarjoamaan asiakkaille ja yrityksille nimenomaan sen, mitä ne kaikkein kipeimmin tarvitsee. Eli siinä lyhyesti tausta, mistä Lohjan digimarkkinointi on syntynyt. Ja tämän toimintaperiaatteen lisäksi niin tämä on se palvelukin sitten vielä lopuksi tällä. Eli kaikki, jotka haluavat tulla keskustelemaan oman yrityksen tavoitteesta verkossa, niin tervetuloa tuolle standille yläkertaan alla tilannettiin taukojen ajan. Kiitoksia. Kiitoksia. Someverkossa seuraavaksi meille tulee esittämään sosiaalisen median kanavista Jani. Kiitos Lohjan digimarkkinointi. Joo, eli mä olen Janina Alanko, opiskelen Lohjan HR:ssä yritysluokan puolella liiketaloutta ja käydään tänään yhteisesti
mitä kaikkia mahdollisuuksia sosiaalinen media antaa. Toi video oli tosiaan englanniksi, tässä nyt muutamat pääkommentit sitten suomeksi vielä. Noin, eli siis minkä takia sosiaalinen media? Valtavat käyttäjämäärät jo nyt, ja ne käyttäjämäärät kasvaa koko ajan. Sitä mukaan, mitä sosiaaliset mediat kehittyy, niitä myös tulee koko ajan lisää. Tuossa oli se kuvio, missä oli maailman suurimmat valtiot asukasluvultaan, niin jos sosiaaliset mediat laskettaisiin mukaan, Facebook olisi maailman 3. suurin. Se on aika iso kanava tavoittaa ihmisiä. Mobiililaitteita on nykyään todella paljon, ja myös siis ihmiset on nyt alkanut elää sellaista mobiilielämää tämän niiden fyysisen elämän kanssa. Sitä voivat miettiä, että jos te vietätte teidän tuttujen tai työkavereiden tai muiden kanssa aikaa, niin kuinka monella on oikeasti aina se puhelin siinä kädessä. Siinä saattaa olla joku WhatsApp-keskustelu auki tai selata Facebookin samalla, kun sä oot siinä fyysisessä kanssakäynnissä toisen kanssa. Sitten Googlesta haetaan päivittäin ihan hirveästi asioita, mutta niistä asioista, mitä päivittäin haetaan, niin 20% on sellaisia asioita, joita ihmiset ei ole ikinä ennen hakenut.
on päästy internettiin, ihmiset haluaa, ne hakee sitä tietoa, ne haluaa löytää parhaan mahdollisen vastineen niiden omalle sille tarpeelle, on sitten palvelu tai tuote. Ja sitä haetaan netistä ja kaikilla mahdollisilla mahdollisuuksilla myös. 53% ihmisistä suosittelee omissa viiteissään joidenkin yritysten tuotteita tai palveluita. Sehän on nyt jo aika selvää, että ihmiset luottaa paljon enemmän oman tuttavapiirin suosituksiin kuin esimerkiksi pelkästään mainoksien lupauksiin, mitä siellä on. Eli jos yli puolet ihmisistä suosittelee jotain tuotteita tai palveluita omissa viiteissään, niin se voi myös olla sen sun yrityksen tuotteen tai palvelun suosittelu. Sitten sosiaalinen media vaikuttaa 93% ostopäätöksissä. Se on sieltä siis sosiaalisesta mediasta haetaan joko jo niitä tuotteita tai sitten ihmisten käyttökokemuksia niistä tuotteista. Se halutaan saada kaikki informaatio irti just siitä, että miten se tuote vastaa niitä muun tarpeita. Tässä on vielä yleinen taloustutkimus alkuvuodesta 2015. Eli tämä on nyt, miten sosiaalista mediaa käytetään Suomessa. 56% kyselyyn vastanneista käyttää Facebookia. WhatsAppia on sitten siellä heti toisena. Sitten on Google Plussaa, Instagramia, Twitteriä. Siellä on vielä suhteellisen suuri osuus kyselyyn vastanneista, 34% ei käytä vielä mitään. Mutta sehän ei tarkoita sitä, etteikö ne voisi tulevaisuudessa vielä sosiaalista mediaa käyttää. Ensimmäisenä Facebook. Tämä tosiaan on maailman Suomen suosituin sosiaalinen media. Se on tarkoitettu alun perin tähän ihmisten verkostoitumiseen, mutta nyt myös yrityksillä on siellä mahdollisuus olla ja verkostoitua asiakkaittensa kanssa. Siellä siis mäkin nyt jotain omia suosikkibrändien sivustoja seuraan ja siellä on mahdollisuus kommentoida. Siellä on siis, jos sä yrityksenä myös vastaat asiakkaan kommentteihin, niin silloin sille asiakkaalle voi tulla paljon parempi fiilis siitä, että hei, että mä oikeasti pystyn olemaan jonkinnäköisessä kanssakäymisessä yrityksen kanssa, että mä en ole vaan pelkkä se tyyppi, keneltä nyt vaan rahastaa, että niitä oikeasti kiinnostaa, että hei, täällä on myös asiakkaille. Sitten Facebookissa pystyy tosi hyvin kohdentamaan sitä markkinointia. Ja sitä pystyy tekemään myös suhteellisen halvalla. Itse pystyy päättämään sen, millaisella budjetilla siellä Facebookissa sitten mennään ja saa itse niitä kohdennuksia sieltä sitten hoideltua. Sitten on Google Plussa. Tämä on aika lailla Facebookin kaltainen. Tuossa oli vielä jonkin aikaa sille, että Google Plussaan ei päässyt yrityssivuja tekemään, mutta nyt sinne on sitten semmoinenkin mahdollisuus auennut. Siellä on aika lailla samanlaista toi toiminta kuin Facebookissa, mutta Googlessa on tämmöinen kuin hangout-mahdollisuus. Eli sä voit pitää vaikka videokeskusteluja sun asiakkaiden kanssa, mikä on sitten taas ihan uusi tapa kommunikoida. Sitten asiakkaiden kanssa. Ja Google Plussa on myös siinä mielessä hyvä, että jostain lähteestä kun katselin, niin jos sulla on Google Plussassa yrityssivu, niin se edesauttaa teidän hakukoneoptimointia. Sulla on parempi mahdollisuus päästä sinne ensimmäiselle sivuille, jos sulla on Google Plussa. Sitten WhatsApp. Tämä on nyt vielä ihan semmoinen ehkä kaveripiireissä käytetty tämmöinen sosiaalisen median kanava, kaikille potentiaalista on kuitenkin toisena. Niin katsellaan tätäkin vähän tässä läpi. Siis ihan perus netin kautta toimiva. Lähetellään tekstareita tai viestejä, kuvia, videoita, äänityksiä ja nykyään sitä kautta pystyy myös soittamaan. Mutta meillä on esimerkiksi meidän organisaatiossa käytössä semmoinen työntekijöiden viestintäkanavana. Meillä just esimieheltä on lupa siihen, voidaan pitää, se on kyllä epävirallinen kanava, että meidän koko organisaation tasoiset viestit ei kulje kautta, mutta esimerkiksi työvuorosta voidaan jutella ja jos töissä on ollut jotain ihmeellistä, niin pystyy tuon WhatsAppin kautta sen laittamaan, niin ei sitten hukuta töissä semmoisen paperikoneen, missä se lappu nyt taas oli. WhatsAppissa sitten on jotain kaiken. Tälleen ehkä jos nyt yrityskäyttöä ajatellen, niin joku tämmöinen tähän eläkäytöisen viestintäkanava. Sitten on Instagram. Todella suosittu kuvien jakopalvelu. Täällä siis kuvia jaetaan ja niihin sitten lisätään aihetunnisteita, mikä meillä nyt tänä päivänä on
Eli jos tekin täältä maksatte kuvia sen lisäksi, että pistätte Twitteriin vähän kommenttia asiasta, niin tehän voitte Instagramiin sit myös suoraan lisätä, että jee, me ollaan täällä seminaarissa #someabc. Ja sitten sieltä kun etsii Instagramista, niin sieltä pystyy näillä aihetunnisteilla sitten etsimään kuvia ja sitten se antaa kaikki aihetunnisteilla käytetyt kuvat. Siellä tosi monet yritykset käyttää, etenkin tämmöiset siis vaatetyypit ja bloggaajat käyttää. Ja esimerkiksi Loop-radio on nyt tosi paljon ruvennut käyttämään Instagramia ja muutenkin sosiaalisia medioita omina kanavinaan. Ja siellä järjestetään kilpailuja, arvontoja. Sitten on siis, ne on tosi isossa sellaisessa vuorovaikutuksessa. Mutta siellä se vuorovaikutus on tekstin sijaan enemmänkin niiden kuvien kanssa. Lähetellään kuvia. Ja nyt vähän isompaan nyt on tuo fitnesspäiväkirja, niin siitä on tullut semmoinen oikein kunnon urheilupuun ja lähetellään. Ja siellä on aina tämmöiset viikkotehtävät, että ota kuva, kun treenaat ja laita se näillä hashtageilla. Niin sillä saadaan ihmiset sit mukaan siihen hypellykseen. Siellä tosiaan voi kommentoida. Ja sitten kun tuonne tekee semmoisen sivun, niin siinä on semmoinen bio, eli niin sä voit laittaa mä en muista kuinka monta merkkejä, siinä on semmoisen lyhyen infon siitä sivustosta itsestäsi, niin siihen pystyy yhden linkin laittamaan. Et esimerkiksi bloggaajat käyttää omien blogiensa linkkejä, ja yrityksellä sä voit laittaa omien nettisivujen linkin, tai jos sulla on verkkokauppa, sä voit laittaa sit sen linkin sinne, niin siitä pääsee sit suoraan Instagramin kautta sinne sivuille. Sitten on Twitteri. Tämäkin on nyt koko ajan kasvava. Maailmalla ehkä vähän enemmän käytössä kuin Suomessa, mutta Suomessakin käyttö kasvaa jatkuvasti ja Twitterin jäsenet tai suomalaiset jäsenet kasvaa myös koko ajan. Se on tommonen niin sanottu mikroblogi kautta yhteisöpalvelu. Eli siis siellä pystyy tekemään tommosia pikkutwiittejä, maksimissaan 140 merkin. Siellä kanssa jaetaan sitten twiittejä, kommentoidaan asioita näiden twiittien avulla. Ja siellä myös toimii tämmöinen samanlainen aihetunnistejärjestelmä kuin Instagramissa. Siellä sitten, mitä nyt yritykset on voinut yleensä tehdä, niin tuotelanseerauksista, jos on tullut jotain uusia tuotteita, siitä twiitata. Tai sitten ihan vaan muuten vaan kuulumisia. Silleen, että olette siellä aktiivisena. Siellä sitten on LinkedIn. Tämä on itsellä henkilökohtainen suosikki. Tämä on erityisesti siis työelämään tarkoitettu sosiaalinen media. Joo, sieltä pystyy hakemaan duunipaikkoja, mutta sieltä pystyy myös löytämään oman alan asiantuntijoita. Sä pystyt tosi hyvin verkostoitumaan LinkedInissä. Kun sä löydät ne oikeat ryhmät, oikeat kanavat, niin siellä jaetaan aloihin liittyen kaiken maailman uusia julkaisuja, uusia tapoja ajatella. Ja sitten sä pystyt kommentoimaan muiden asiantuntijoiden kanssa siitä asiasta ja tätä kautta saada sitten mahdollisesti uusia kontakteja. Ja nyt on myös yritykset alkanut etsimään myös sellaisia henkilöitä, jotka hakee B2B-kontakteja LinkedInin kautta, just nimenomaan niiden asiantuntijaryhmien ja muiden kautta. Tuolla sitten siellä on erikseen on yrityksillä omia sivuja ja sitten on niillä työntekijöillä on sitten omia sivuja. Mullakin nyt on oma henkilökohtainen sivusto, mutta sitten siellä käytetään vaikka BMW:llä, niillä on omat ihan yrityssivut ja sitten varmaan niiden henkilökunnallakin on jollain sitten omat tilit, niin siellä pystyy myös olemaan tällaisia organisaatiokohtaisia keskusteluryhmiä, mihin sitten vaan hyväksytään tietyt henkilöt mukaan. Siis todella hyödyllinen, todella käytännöllinen sosiaalinen media. Sitten on YouTube. Tarkoitettu videoiden jakamiseen. Siellä pystyy kommentoimaan videoita. Ja sitten myös niitä YouTube-videoita pystyy jakamaan aika monissa sosiaalisen median kanavissa. Siellä videoiden sisällöt on laajasta laitaan. Siellä on niinku ihan perustellisesta hölmöistä joka päivän kommentuksista videoita. Sitten on blokkaajia ja p-blokkaajia. Siis se riippuu ihan vaan siitä, mitä sä itse haluat katsoa. Niin sieltä on melkein aika lailla löytyy aina kaikki videot. Tuossa on toi Tee se itse ohjeet, niin siellä on nyt ollut aina semmosia, että tosi monet tämmöiset rakennusalan yritykset on saanut sitä kautta esimerkiksi näkyvyyttä. Kun siellä on tämmöisiä Tee se itse nikkareita, jotka on sit saavuttanut sitä suosioa YouTuben kautta, niin sit siellä pyörii aina kaiken maailman
näiden rakennusyhtiöiden juttu, että kiitos, tämä video oli tän ja tän rakennusyhtiön ansiosta nyt mahdollista tehdä ja näin. Sitten totta kai yrityksellä on myös mahdollisuus tehdä sinne omia videoita. Et nyt suurimpana ehkä nyt kouluttuja varustelleika, niillä on tosi sellaisia herättäviä ja ravisuttavia videoita, mitkä sit saa ihmiset puhumaan, että ne nousee sieltä videokinnasta. Et se on periaatteessa ihan mikä tahansa sosiaalisen median kanava, niin sinne virtaa voi helposti hukkua, mutta sitten kun sä haluat jotenkin erottua, niin sitten sieltä noustaan sitten ylöspäin. Mulla oli tässä tää mun esitys. Onko teillä kellään mitään ajatuksia noussut? Onko mitään kysymyksiä? Mitään? Joo. Anna-Mari Lammassaari, Gräntäläisen toimitusjohtaja. Me tehdään Kiinassa liiketoimintaa. Joo. Ja kun puhutaan sosiaalisesta mediasta, niin kuitenkin tuo Kiinan lippu oli tuolla korkeudella, eli on kohta maailman johtava talous ja oikeastaan ei voi yksikään yritys olla ajatellut Kiinan markkinoilla. Ja sosiaaliset mediat on ihan toisia. Eli Googlen siellä on Baidu ja WhatsAppin siellä on WeChat. Joo. Ja kaikki on tavallaan niin eri lähtökohdasta. Ne on myös globaaleja. Eli niin paljon kuin Facebook onkin hieno juttu, niin se on kuitenkin yhden amerikkalaisen firman tuote. Joo, siis totta. Ei se ole mikään ainoa oikea kanava. Ei olekaan. Jotta haluaisin tuoda tämän näkökulman esiin, että kun puhutaan maapallosta, niin aika iso osa maailmaa käyttää erilaisia sosiaalisia medioita. Ja siellä todellakin niin on hyvin tärkeää olla sosiaalisessa mediassa B2B-tuotteena myös. Joo, Se on hyvä esitys. Joo, se erittäin hyvä pointti, ja tämä käydään siinä kansainvälisessä viestinnässä vielä erikseen läpi, että tosiaan Kiinassa ei toimi nämä samat kaavat ihan, että tosi hyvä pointti ehdottomasti, että siellä pitää olla vähän varuillaan, mitä kanavia käyttelee, kun sensuuri on niin suuri. Joo, tosiaan siis jo mikään näistä kanavista, mitä tässä on esitelty, niin joka ikisessä paikassaan ei ole pakko olla, ja kanavia tulee koko ajan, uusia tulee koko ajan lisää, sekään ei välttämättä ole aina paras vaihtoehto, että sä oot siinä kanavassa, mikä nyt on se kaikista suosituin, vaan pitäisikö sitten miettiä sitä, että onko nyt jo siellä kanavassa ja toimin siellä, mikä nousee sen kaikista suosituimman yläpuolelle sitten jossain vaiheessa, mutta sekin on kuka siitä sitten vielä tietää, että mikä niistä kanavista sitten nousee sinne ylimmäksi lähitulevaisuudessa. Onko teillä muulla vielä mitään? Pikkusen, mä en näe sinne, saako joku? Tuossa on toinen. Tähän varmaan osaa tätä Lohjan kaupunki paremmin vastata. Eli tuolla on siis kysymys, että kuinka paljon Lohjan kaupunki seuraa palveluntarjoajia PSP ja PSP-sektorilla. Lähtikö meillä Lohjan kaupunki? Siellä, katsotaan mä nähnyt käteen. Onko mitään? Ei täällä ole tietoa. Ei ole, okei, joo, selvä. Selvitetään. Selvitellään asiaa sitten, jos vaikka myöhemmin päivällä ja saisi jonkinnäköisen vastauksen tähän kysymykseen. Tiedän esimerkiksi omasta kokemuksesta, että Yle käyttää tosi paljon. Se on nyt on vain yksi yritys, mutta he tosiaan ihan siellä on oma tiimi, joka päivittäin käy noita läpi. Eli tosi paljon ne alkaa käyttää enemmän näitä sosiaalisia kanavia esimerkiksi kun palvelutarjoajien hakemiseen, työntekijöiden hakemiseen ja erilaisiin verkostoitumistarkoituksiin. Sieltä haetaan ihan jopa ohjelmasisältöä erilaisten sekä Twittereiden ja Instagram-kuvaajien ja vloggaajien kautta. Ja ne on ihan niin kuin, esimerkiksi Yle käyttää sitä tosi paljon heidän ihan arkityöskentelyssään yhtenä yritysesimerkkinä. Vastasiko ihan tähän kysymykseen, mutta